Moi vaan! Aloitetaanpas viikko tämmöisellä kuminauhan jumpalla, niin kuin siellä toiveissa oli ollut. Ja ihan tämmönen perus kuminauha. Käyn tähän reeniin. Ja se vaan kietastaan sitten johonkin oven ripaan tai muuhun tolppaan kiinni. Ja tarkemmat ohjeet niihin jumppiin tai niihin liikkeiden määriin ja aikoihin niin löytyy sieltä tekstiosiosta. Ja sinä voit muokata sen jumpan semmoiseksi sopivaksi, riippuen vähän minkälainen nauha sulla on ja minkälainen kuntotaso löytyy. Ekana liikkeenä meillä tämmöinen vuorohiihto, polvet on pehmeinä, jalat lantion alla ja lähdetään tästä sitten reippaaseen tahtiin vuorokäsiin viuhtomaan käsiä tuonne taakse. Yritän pitämään napaa tuonne suoraan eteenpäin ja vatsa tiukkana. Kakkosliikkeessä käännetään selässä selkäseinälle ja otetaan nauhat tänne käsiin. Taas on vähän jämäkkyyttä keskivartalossa ja siitä lähdetään sitten työntämään tai lyömään käsiä vuorotellen tuonne eteenpäin. Siinä voit pyrkiä ohjaamaan käden tuonne nenän linjaan ja vähän kääntämään sitä lyövän käden puolesta kylkiä tuonne eteenpäin. Kolmantena liikkeenä nauhasta voit pitää näin kiinni ja pidetään katse tuolla edessäpäin, kyykistytään ja sitten työnnetään jaloilla lattiaa ja ojennetaan vartalla. Näin. Sittenpä toisen osion ensimmäinen liike meillä on soutu, eli noruutetaan sopiva jäykkyys tässä heti alkuvaiheessa ja lähdetään vetämään hartiat taakse, palautetaan rauhassa, kädet liukuu tuosta kylkeen hipoen taakse. Näin, ja jos sulla on hyvin sillä voimaa tai sopiva nauha, niin voi tehdä myös ihan tälleen yksi käsi kerrallaan. Tähän tappaa näin. Sittenpä meillä on tasatyöntö, eli kädet on suorana, nauhassa kireyttä. Lähdetään tekemään tasatyöntöliike. Kädet menee tuosta polven ohi, jalat pysyy suorassa. Ja rauhallisesti aina täältä palautetaan tänne yläasentoon. Ja toisen osion viimeinen liike, askeli kyykky. Voit tehdä liikkeen tälleen taaksepäin. Taaksepäin askeltain. Tai jos haluat, niin toki voi eteenpäinkin sen askeleen ottaa. Seuraa, että polvi pysyy siinä jalkapöydän linjassa. Ja jos tuntuu, että tuo liike on haastava, niin sit teet siitä sen verran lyhyen liikeradan, että se tuntuu, että pystyt hyvin tekemään. Ja toki tuo ensimmäinen kyykkyliikekin siinä kääpi sitten ihan hyvin ja sillä voi korvata tuon askel kyykkyliikkeen. Ja kolmannen osion ensimmäinen liike, se menee tuonne keskivartalolle, eli otetaan nauhasta tiukka ote, viedään kädet tähän rintakehän kohdalle, työnnetään kädet tuonne eteen, lasketaan hitaasti 3, 2, 1 ja palautetaan tänne vartaloon kiinni ja sieltä sitten 3, 2, 1 ja takaisin. Ja vartalo pyrittäisiin pitämään paikallaan ja samoin kädet tuossa vartalon edessä tai nenän linjassa, rintakehän linjassa ja jalat saisi olla tälleen lantion leveydellä, ettei hirveän leveille jalkoja laita. Tuo tehdään molemmille puolille, sen jälkeen sitten nauha voidaan tätä hetkeksi irroittaa ja sitten ei muuta kuin otetaan hauisliikettä, kyynärpää kyljessä kiinni, vältetään vartalon heilumista ja peukalo edellä koukistetaan kättä tuonne ylös ja jarrutellen palautetaan käsi suoreksi. Ja viimeinen liike meillä, pistetään nauha tuonne selän taakse, kyynärpää työnnetään eteenpäin ja siitä lähdetään sitten ojentamaan käsi suoraksi. Pumpataan tuonne kohti kattoa pikkurilli edellä. Ja sieltä sitten sujuvasti vaihdetaan toisinpäin. Pyritään pitämään sama kireys siinä nauhassa. Tällä mallin näin. Jes, ei ole muuta kuin hyviä reenihetkiä vaan ja esitä taas toivomuksia sitten seuraavista jumpista. Niitä pistetään tässä lisää tulemaan lopumalla viikkoa. Kiitos ja hyvää vointia!